kaikki, tois nyt HPBPn ensimmäinen video. Ja kuten näette, Fortnitea pelataan ja Skybase haassa meillä olisi luvassa tällä videolla. Kiitos tästä informaatiosta, Pulu. Ja nyt me aloitetaan pelaa, okei? Joo. Okei, editori tässä. Tässä vaiheessa mun pitää sanoa, että B-karhu on Björn, Bloodbob on Poffi ja Bruse, Hendeis on Eliasta Bestoft ja Pulu on niinku Pulu. Ja Ville. Ja Hendeis on kans Eino. Okei, toi oli kaikki mitä mun tulisi sanoa nyt tän videon. Okei, bussi lähtee. Joo, minne me lännetään? Minä lähdetään. No missä oli se yksi hullu paikka, mistä pystyy vetämään hullu Skybase? No siis me ländettiin tänne ja sit me niinku lähdettiin tästä päältä vetää Skybasea tosta. Tuleeks tänne ketään vihoja? Ei, kaikki nää menee heisiin. Tuonne tulee kyllä 2. Kyllä tän pari tulee. Hei, me wipeataan tää squadi. Okei. Ländetään tälle aseelle. Sain shotgunin. Sotkun acquired. Ai nää on botteja. Tai on ainakin todella huonoja pelaajia. No shit. Kuka jonnekin tällaiselle paikalle tulisi? Hei! Mua ammutaan! Äijät! Kyllä sä saat. Minua ammutaan! Eikö sulla oo asetta? Tässä on ilmasta 5 matskua jokaisella. Mut kun mä en ehkä pysty niinku kävelemään siihen suuntaan mihin mä haluun. Semmonen homma. Tuolla päällä. Tuolla päällä on tyyppi. Täältä kannattaa hakkaa metallia. Täältä. Joo, tää se on niinku full metalli, et se on tää on sen takia ihan hullu. Mä tapoin ton yhden tyypin tuolla. Ottakaa hakata metallia täältä. Ja et meidän pitää saada ihan kaikki full matskut. Ainakin nää puut ja niinku kivet, muistakaa. Otetaan täältä koko talona. Ja näistä kaiteista muuten saa ihan hullusti. Yhdestä kaiteesta, eikö Venäjä, se oli yksi toinen mesta, mut näitä kaiteita saa. Mulla on jo niinku about 500 matskua. Niin mullakin. Ei vaan siis. Mulla on vähän silleen. Kato medkitti. Muistakaa ottaa sit hiileä. Joo. Joo. Medkitit, 3 medkittiä on parhaat hilt, kun me kuitenkin Skybasessa pitää olla. Shockbebe. Nice. Aika huono, sun pitää ajoittaa se silleen oikein, et sä pääset tiedän. maahan, jos sut Tai sit sä voit vaan siellä ylhäällä vetää sen siihen niinku, kun Niin. sut chopataan. Niinku. Mut sit muut lentää Stormi, jos se on hirveän pieni alue. Niin. Tarvii vähän haulikkoa vaan. Mulla on vaan niinku, ei kun Venä haulikkoa, ei edes tarvii haulikkoa siellä ilmassa. Kattokaa, jos teillä on vielä pulaa kivistä, niin kattokaa kuinka paljon kuolon kiviä. Mulla on melkein fulli metallia, mulla on puufulli. Mulla ei oo läheskään fullit. No hei, Sun kannattaa hakata tän, siis se on hyvä, että kaikilla on fullit. tässä ei oo hirveästi. Mä hakkaan Mä tiedän. puut. Mulla on full metallit nyt. Mä menen tänne ylhäälle. Pitäisikö meidän mennä tonne hakeen ne? Mä ainakin menen varmaan tonne hakeen ne grappler. Mä en tiedä, mulla ei oo mitään millä mä pääsen alas. Ei mullakaan. Ai, täällä- mäkin haluan. Mulla on kaikki fullit nyt. Ei. Mulla ei. Okei, okei. Mitäpäs täältä tulis vielä yhdelle grappler? Tuolla on vielä yhdelle voi ostaa. Mä menen katsomaan jos täältä box. Täältä chestistä. Bruce, osta täältä. Hei, täältä. grappleri! Hei, jollekin grappleri! Mistä ne saa siis ostettua? Tästä, täältä tyyliltä. Ai joo. Hei, mulla on sille kuka ei nyt saa sitä grappler bladea, niin tässä on tollanen. Tässä. Grappleri. Ei, mulla ei oo tarpeeksi kultaa. Mä voin ostaa sulla. Joo, ei nosta sillä. Okei, kiitti. Missä Björn on? Björn on tulossa. Björn, täällä on sulle grappleri, jolla sä... Björn ei oo olemassa. I miss you very much. No niin, joku ostaa riftin. Ei, no sulla on eniten kultaa. Osta rifti. No niin, No niin, tulkaa tähän NPC-luokse, no niin. Okei. Hui. Mennään tokas tänne. Me voidaan vaan... Joo, tonne. Aloitetaan tuolta, että meidän pitää rakentaa vaan tosi vähän, että me päästään maksaa itse. Me voidaan vaan niinku... No ei se... Ei nyt kaikki pääse. Björn, älä tuhlaa sun grappleri tohon. Sitten. Niin. Tyypit, tulkaa tonne mun markkerille. Meidän pitää aloittaa se tuolta. Ihan sama vaikka Stormi tulee, mutta meidän pitää aloittaa se tuolta. Stormi.
Missä on vihu? Mä en tiedä miksi mä Oikeesti- yritän ampua näitä, kun ne on Hei, mustia. aloitetaan tästä. Aloitetaan vaan tästä. Mä nyt Ei vielä, ei ne vielä. Tää tulee alle keskellä aluetta. Tää oli vähän huono tää meidän Skypeissa. Tää on fysikkosta. Me ollaan melkein maksaitis. Niin. No niin, aloitetaanko... Kyllä me voidaan What bildaa. we do? Tehdään vaan näitä tonne ylös. Tää on legit jo max heightissa. Onks? Ei. Älä kävele yli. Tää on maksaitis. Tästä pitää legit aloittaa. Tästä vaan pitää aloittaa nyt tekee tätä Skypeissa. Okei. Mut hei, meidän pitää jäädä tänne kämppään, koska niinku... Aina tuossa on noit vihui. Ja kun se pitää olla silleen niinku, että alueet pullaa täältä suunnasta, niin meidän pitää mennä keskemmälle alueelle, eli meidän pitää odottaa nyt. Björn, älä nyt rokina, ei sitä tollein pidä! Sitä pitää niinku yhden blokin pituus, tai niinku... Sä tuhlaat sun materiaalia tossa. Ei, me ollaan keskellä alueella, meidän on pakko vaan aloittaa se tuolta. Se, Me lähetään nyt meidän kannattaa. tällä launchpadilla. Meidän pitää aloittaa se tuolta, se Skybase menee. Mä otin Einosta kiinni just. Legit. Legit. Mä aloin rakentaa tällaista pientä niinku base-kohtaa tänne, niinku mistä mä... Joo. Joo, koska me Me aina... hakettiin. Onks nää ne Ville, jotka on niinku... Eiks se oo vielä semmoset tosi Ei. pienet? On. Semmoset tosi... Ei, mut tää on se, tää on maksimi, mitä pystyy tehdä. Nyt meidän pitää vaan mennä max heighttiin. Kun stormi tulee nyt, niin nyt meidän ei enää, meidän kannattaa vaan vetää täältä tuonne max Niin, älkää lähtekö... Onks teillä muuten vaitti hiili kaikilla? Ei. Mulla on 2. Mulla on 3 shieldia. No, hiiliä. No, max heightti. Kyllä mä oon kohta siellä. Älä rikko En sitä mä hemmet. rikkonut sitä. Kato, sitten tästä. Hei. Torni tulee. Miksi sä laitoit Pystyyks tästä? Ei. Ai Ei. hemmetti, mutta mä jää stormiin. Vää! laittaa? Ei nyt vielä lähetä. Miksi me ei vaan mennä suoraan vielä? Miksi me ei vaan rakenna suoraan vielä? Tässä on, me ollaan suoraan. Bro, lähetäänkö me jokos? Mä oon täällä stormissa kuule. Joo, me ollaan... Kattokaa. Mennään ekaks mun matskut loppu, okei? No niin, tästä. Okei. Björn, anna sun raksaa mulle, kun sä et varmaan osaa tehdä tätä niin hyvin, niin voiko sä antaa, kun mulla on aika vähän vielä, niin voiko sä antaa mulle puuta? Mitä? Puuta. Bruce, tuo nyt tänne! Mitä sä niinku siellä... Joo, mut saakeli, kun mä haluan, että mä kävelen tästä. Niin kiitos. Bruce, niin, vedä Björn, toi. ota nää loput. Vedä se nyt, Bruce. Oh, stormi on noin kaukana, mut hei, Skybase-idea on just, että me ollaan tässä ihan stormin Ja rajassa. toi on alueen keskellä. No, No niin, kun mä Bruce lähden. on lagainen. Okei, let's go guys. Saakeli mun lagaa. Ehkä noin nopea. Odotetaan, että tää stormi on ihan tässä. Noniin. Hei. Mitä on sijoitukset on niitä? Ei näitä tule. Ai ei. Se aina tyyli jopataan, kun me pelataan. Tää on just todennäköistä, kun tää oli näin huono tää alue. Tää on niinku korkeimmissa paikoissa, mitä pystyy olla. Biltaamme tonne hemmetin toiselle vuorolle. Ei. Sulla on semmonen silta tässä välissä. Tuolla vihollisia. Okei, stormi loppuu tyyliin. Eiku ei. No tässä on tappelut tässä meidän edessä. Oho. Tähän, tulkaa tähän! Ei! Mä kävelen eteenpäin! Noniin. Niin vittu. Mitä helvettiä? Tää logo! Bro, se on se logi! Tän takia mä en halunnut pelaa tätä peliä! Bro, mä oon täällä alla nyt. Ei vittu. Mä kävelen vieläkin eteenpäin. Bro, mitä Hypätkää tähän. Päälle. Mistä Mä tää saan on? achievementteja täällä, kun mä vaan kottaan täällä ympäriinsä. Apua! Roksaa, lisää roksaa! Björn, anna roksaa, kaikki roksaa. Tai kaikkea. Okei, mä oon kuollut, Joo, guys. roksaa. GG! Tyyppi. Ei mut ihan oikeesti. Björn, ota ne takas. Ne teitte nyt 3.
ei oo fiksuin ihminen. Noi on botteja. Okei, no rakennassa nyt. Tää. Oh hell no. Mun pitää yhdistää mun ohjaaja uudestaan tähän koneeseen. Mä vahingossa. Tai se mennyt vahingossa. Ja auttakaa Blue Bobia. Helpä mie. Siis vahingossa. Hupsista vahingossa. Steel Goose. Niin tässä on järkeä tässä pelissä, niinku nää on niin botteja. No, kauheet. Mennään Villessä. Pulun servut seuraavaksi. Kato, nää on botteja, nää... Ne on jostain Villessä. Mut silti, otetaan silti nyt tää voitto. Meet legit. Teitä ammutaan. Sä saat legit kuolla, boy. Mitä Björn jäi? Mitä teitä vielä? Me ollaan tää ylhäällä, me rakennetaan Skype! Ets voitto. Skybase voitto. Onko tää jotain leffari adi? Muistatko me voidaan oikeesti saada copyright-strikit näistä copyright? On jo vittu! Ei! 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 Joo bro. Ei puhuta tästä. Vai pitäisikö nyt olla joku? Pitäisikö olla? sama taktiikka. Bro, mulla on 120 pingi. Mitä hemmettiä? Mentiin me nyt olla... Mitä meillä ei oo kruunuja kellään, vaikka me voitettiin just äsken? Mitä? Mitä viitellä? Onks teillä Nyt on jotain vielä. 120. Nyt on jotain Intian Sullakin on server. 120. Oikeesti liivataan tästä, fiksataan nää Joo, sitten. liivataan bro. Mitä? Yeah. Miksi? Meidän. Okay, let's go. Normiservut vihdoinkin. Minne ländetään? Me ei yhtäkkiä teleportettu Intiaan täällä. Minne ländetään? Vai oisko nyt? Otetaan se meidän yksi taktiikka. Me ländetään Pleasant Piazzaan ja sit me farmataan täältä. Tää on hyvä tää Pleasant Piazza ländää. Mutta eikö tänne tuo paljon ihmisiä? Ei. Joo. Tuleehan. Siis joo, mut ei sinne yleensä mitään tryhardeja tuu. Ei yleensä. Kyllä vähän enemmän tuli. Mulla ei oo aseita. Kova. Pistooli. Eikö on mulla? Mulla haulikko. Nyt mulla on ARkin. Tää minä mä lännen, se oli jo hyvä tää. Iso shieldi. Oh joo, mutta täällä on nää vending machinat, josta... Eikö mä musta shockwavein tätä tyyppiä päin? Oh, minne se kuuluu? Joo, napsuu 3 medkittiä heti kantaa. Okei, mä ammuin tän tyypin. Nice. Ota Finu. Joo. Okei, let's go, se kuoli. Hideen! Mulla on 3 medaria kannassa. Hei, tässä on toinen. Mä tapoin se. Nyt Let's tänään go. pelit pitäisi olla vähän intensiivisiä, elikkä niinku täällä on, tää on hauskempaa, niin nyt tää ollaan. Skybase. Kivempaa kattoo. Ja tää Skybase hauskempaa, niinku tehdään Skybase. Mä sain paremman AR. Let's go! No. No. Mulla oli 2 tappoa, herra jumala. Venä, mun on Eino, pysy paikallaan. Pysy paikallaan. Get back to work, blood. Miten se tapahtuu? Get back to work, blood. Okei, toi oli vähän huono juttu. Näki meitä sitten. Bruce, pysy paikallaan. Mä löysin sitä Regin. Mikä homma? Me Ei kyykkä. täältä laivassa saa tosi paljon... Get back to work, blood. Tulkaa tänne laivalla. Ai no, mä näistä maaleista saa aika paljon. Oi niin, ei no muistaaks täältä? Motocrossi! Bruce. Typsit saa metalliin. Ei mua kiinnosta. Bro. Puffi ja B-karhu. Tyypit. Mä oon ajanut tällaisella IRL-mosalla. Tyypit, se olisi ihan kiva, jos löytyisi jostain jotain muuta. Tyypit. No, mitä? Ei oo tarpeeksi raksaa. Me lähetään On jo vittu, täältä tämähän tekee. on. Me lähetään tuolta Mulla ei oo sitten tekee. raksaa. Mulla ei grappler gloviikaan. Kläpleliä. Tässä on jollakin puuta. Mulla on full Mulla on puuli. full. Puuli.
Mä menen tänne stormiin. Tekee. Joo, me lähdetään siitä tekee. Mä menen täältä vaan eteen. Fullit! Ei mullakaan. No miksi te ette oo hakan? No me avaat täältä vaultin. Eikä jos mä sais grapplerin, niin se olisi ihan kivaa. Mulla on 3 shockwavea, mitä mä voin tehdä? Tän on kipeä. Mistä me lähdetään rakentaa tästä? Joo. Mistä oot? Ei, no tossa sille 6 siellä. buildia. Me lähdetään nyt tästä rakentaa. Tässä on jollekin puuta. Marjaa! Tässä on marja. Mun on pakko ottaa tää. Nyt mä oon safe. Mulla on marjaa kannas. Mulla on 2 marjaa. Koska ne antaa sen shockwave-efektin. Niin Ja onks tää maksimihaitti? Ei. Ei läheskään. Se mulla ei oo edes juttui. Sees. Onks tää full Mulla height? on vaan full. No niin, ollaan tässä. Vai tähän toiseen. Kumpaan myönnään? Joo, ollaan tässä vaan nyt. Tähän mahtuu. No mä hiilaan. Oisko Dudson källe? Ei ittees. Ei. Tulkaa tähän. Älä, mulla on shockwave. Mitä björstää tää? Tulkaa tähän mukaan! Bruce! Hei tyypit, tulkaa tähän mun tanssiin mukaan. Tulkaa tähän luotalle. Hei! Björn, tuu, paina niinku Xää. Pystyttekö tulla tähän mukaan? En mäkään pysty. Ei. Bro, taas kämmisi, näyttää, että hän pystyisi, niinku tiiäksä. Lähetäänkö me? Ei vielä, mitä sä luulet? Sit kun stormi lähtee liikkeelle. Kuka alkaa rakentaa? Pulu alkaa rakentaa. Okei. Left ready. Tää on Björn tykkää tästä tanssista. Muista kun Björn sanoi, että on hauska sillä lastentä. Okei. Tää lähtee kovaa. Kohta tulee Muista maksaitti. Joo, ei no pidä sä maksaitte. Maksaitti! Tappeli! Okei, äijä! Mä pystyn seivaa itteni! Hei, tässä vitussa! Buildaa sitten. Joo, buildaa, mä vedän medari. Hei, sulla pitää mä menen hokee Puffin tänne bootiin. Vitus! Okei, ei sit. Meillä ei riitä matskut. Joku rakentaa! Mun pitää vetää... Björn! B-karhu ja pro. Noniin, nyt jäädään täällä! Älä! Älä lähe! Mut ei nyt oteta Tolleen. noita guildejä pois. Me vaan kulutetaan Nee. matskut. Mutta mulla on Ole hiljadkaa! Anna sun kaikki raksat, Björn. Puhu on tosi motivoiva ja vaan kävelee tänne. Matsku! Lähdetään nyt jo buildaa. Mä lähden, Eino, mä Mulla on eka. eniten raksaa! Joo. Kato. Mikä DPS? 1. Ei teillä ole vielä mitään hätää siitä tästä. Niin, mut meidän pitää mennä, koska tuossa äskeisessä stormissa Mulla on menee ihan melkein kuollut. Nee. Mulla on Jos me voitetaan tääkin. Mulla on 1 flopperi enää. Mulla on 2 medaria kannas vielä. Mulla on 37. No niin, hei nyt pitää pysyä vähän paikoillaan. Kattokaa mistä olisi törmättä. Oi, bossi ei oo otettu. Pitäisikö mennä hakemaan medaljoin? No niin. Se on kyllä tosi hyvä idea. Onko? Okei. Noniin. Ei. Zing. Mä menen tänne varmuuden vuoksi. Ei, alue noin kaukaa. Meidän pitää nyt lähteä. Mä rakennan oikein. Meidän on pakko. Mut Joo. loppu mun buildit. Mulla ei enää yhtään buildia. Björn, anna sun Mulla ei oo loppuraksat. Eino. No ei, annetaan Einon ottaa kaikki raksat. Tai Ei Hennes. mullakaan tätä kyllä enää oo. Ei oo meidän rakentaja. Me päästään tälle alueelle, sit me ei enää päästä minnekään. Sinne on varmaan pakko droppaa. Pitäisikö Voi droppaa? Mä voin heittää saada jotain raksaa. Kuuluu. Eiks meil oikeesti Ei enää mulla ei oo matskua enää. Eiks kenelläkään oo Eino! Joo. Eiks teillä oikeastaan Hei, ei! Ota. Tossa on jollekin tollanen, että pääsee alaspäin. Mä ainakin menen. Oot mä? Ei, Björn. Mulla on shockwave.
Hei nyt syö se ja lähe! Hei, tässä on joki. Joo, mä just menin vihollisen niskaan. Kato, Ben viivanta. Tuolla on ihminen. Jee! Kova! Tässä on auto, tulkaa pois. Lähtekää autolla. Lamborghini! Hei, täällä Joku on... vedä okteeni. Tulkaa. Onko kyllä tosi Mä en realistinen? jaksa ottaa Björni. Björni on ihan omaa tässä kuningas. Hei. Ja Storm. V-karhu jää taakse. Tässä on G-vagoni. Nipu! Njam. Oikeesti anna ne! Nyt sä annat ne ihmeen ammot siitä. Hiljaa. Anna. Anna ne slide. Tuolla on ihmisiä! Miss. Kaloja! Ja se hiilaa sitten toista. Tuolla rannalla! Äijällekin Mä tapoin jonkun. paskoittelee ihan huolella. Auttakaa. Ja musta täällä... Okei. Okei! Täällä on ihmisiä. Minä tulen Okei, äijällekin. Äijät kakkailee päällä ihan huolella. Missä nää tyttöjä on? Ne on täällä rannalla. Okei. Kukaan ei vielä kuole. Shiton! Mr. Savage! From me! Tyypit, saan mä tehdä se apua. Kato, sniper, Et. nosko. Äijällekin yritti. Tyypit! Sä et saa ampua meidän karhu, kukaan ei ole auttanut sua. Ei niin. Body. Sä oot jäädsi. Nice. Let's go! Me voitettiin 2 peliputkea. No Tää kaikki. on ihan hullu! Okei, kiitos kun katsoitte. Tää oli meidän eka video, niin please subscribetkaa ja linketkää tää video, niin me voidaan tehdä enemmän. Okei, heippa! Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden. This message for Mohammed Khanaqin for Faisal Kulistan for